paista aurinko ja on lämmin. Samanlainen sää kuin koulun loppu 02. Bussi lähtee vartin päästä. Mä tarkistin sen lipusta 5. kertaa. Kas tuolta tulee Atte? On saanut apua Atte ja paremmalta näyttää. Kengän pohjassa on lovi. Sinne juttuu kivi ja tupakan natsa. Kävellessä katuun niitä koittaa irrottaa. Bussi lähtee vartin päästä. Enkä jouda jäädä sinua jututtaa. Mutta Atte, oot saanut apua Atte. Ja paremmalta näyttää. Noustessa sen hoksaa, ettei Atte lähde koskaan täältä mihinkään. Mutta Atte, oot saanut apua Atte, ja paremmalta näyttää.